Kurjasta pöytään, se olisi taas Apassille haaste. Kuten viime unboxauksessa meikäläinen sai valita 3 elokuvaa, eli Bam Bam, Thank You, Spaceman, Springin ja Dead Sportin. Ja aloitetaan sitten vuonna 1975 valmistuneella Bam Bam, Thank You, Spaceman, joka on valmistunut siis 1975, ja kyseisen leffan olisi semmoinen mies kuin William E. Levy. Ehkä myöhemmin hänen urallaan tuli semmoinen ehkä hänen tunnetuin elokuva nimeltä Monaco Forever, joka sitten sai eräänlaisen kulttimaineen sen takia, että siinä näytteli yhtä pientä sivuosaa nimeltä Jean-Claude Van Damme, joten siitä jatkasta sen enempää ei tarvitse puhua. Käydään sitten leffajuonen kimppuun. No, alienit tulee jatkamaan sukua tonne maapallolle sillä tavalla, että ne panee niin paljon muijia kun vaan kerkee, ja siinä samassa sitten kaikkea muuta hauskaa tapahtuu. Täytyy kyllä sanoa, että elokuva on erittäin erittäin huono. Tämä on tehty sillä tavalla, että ne on saanut pornoelokuvien raakamateriaaleja käsiinsä ja sitten myöskin ottanut yhteyttä niihin näyttelijöihin, joita siellä pornoelokuvissa näyttelee, ja sitten ottanut semmoisiin pieniin pätkiin ja kasannut sitten sellaisen 75 minuuttisen niin sanotusti pehmopornoelokuvan. Tämä on taatusti ollut halun alkaen sitten ihan hardcore-osastoa, mutta nämä on sitten lisännyt sitä niin sanotusti vähän kierroa huumoria, vitun huonoja puvustuksia, vitun huonoa dialogiaa ja vitun huonoa ohjausta, vitun huonoa kuvausta, kaikkea mitä mahdollista siinä on. Loppujen lopuksi saatu sitten kasaan semmoinen ihmeellinen klimppi, joka on niin kuin pehmoporno ja komediaa olevinaan ja vähän skifiäkin siinä seassa. Mulla on oikeasti vaikea näistä elokuvista pitää. Mä kyllä ymmärrän, että on olemassa ihmisiä, jotka tästä tämmöisistä jutuista pitää. Ehkä tämän genreen se kuuluisin edustajan sitten kuitenkin semmoinen elokuva kuin Italian Stallion, joka oli alun perin Bardi and the Skitty and the Studs nimellä tunnettu, jota tähditti mies nimeltä Sylvester Stallone. Mutta 70-luvun puolen väliin ja 80-luvun alun aikaan näitä tuli ihan saatanasti, mikä oli niin kuin todella todella komediapohjaisesti tehtyä ja niin sanotusti hardcore-pornosta sitten kasattu semmoisia pehmopornoversioita. Olisihan tämä nyt ollut ihan mielenkiintoista nähdä myöskin, että mitä tämä HC-versiona olisi ollut, mutta mä epäilen, että tätä leffaa ei taatusti ole HC-versioksi tehty. Tämä on vaan kasattu erilaisista hardcore-kohtauksista niin kuin yhteen semmoinen, että otettu kaikki tämä lähikuvat pois ja laitettu sitten vaan tämmöistä pikkuhinkkaamista siinä ja sitten kasattu. Mitä muuta tästä leffasta pitää sanoa? No, tässä tehdään vähän pilaa jopa raiskaamisella, ja se oli mulle vähän silleen, että voihan vittu. No, toisaalta raiskaaja sai sitten kuitenkin sai kyllä palkkansa siinä, mutta vähän veikkaan, että tänä päivänä tuommoinen kohtaus olisi oikeasti aika vaikea tehdä tai ainakaan julkaista missään. Kuten mä jo Bardi and the Skitty and the Studsilla annoin jo 1 tähden, niin mitä te luulette, kuinka paljon mä tälle sitten annan, josta mä en edes pitänyt niin kuin pätkääkään. Olihan tässä muuta semmoinen hauska läppä. Puhutaan silleen niin kuin ehkä aika rohkeitakin kielenkäyttöä, mitä tohon aikaan oli, eli kak ja pusi, fucking ja tämmösiä, mitä noi alienit vetää. Ja noi alienit oli kyllä aika kieroja, pitkillä kielillä tehtiin asioita, mutta mitään käteen tästä ei jäänyt, kun ei tää oikein oo mitään edes kunnon jynkkyä, joten tähtiä varmaankin haluatte tietää paljon tulee, ja niitä tulee tasan 1 kappale. Enempää ei valitettavasti voi antaa. Tämä ei ole mun genre alkuunkaan, mutta ymmärrän kyllä ihmisiä, jotka tämmöistä genrestä pitää. Ja seuraava elokuva onkin sitten vuonna 1978 valmistunut Dead Sport. Kyseisen leffan hän ohjasi semmoiset miehet kuin Alan Arkus, Nicholas Nickpore ja Roger Coreman, joka oli uncrediteissä mukana ohjaamassa. Toi Alan Arkus on ohjannut myöhemmin sellaisen todella loistavan high school komedia nimeltä Rock and Roll High School, jota tähdittää bändi nimeltä Ramones. Ja sitä mä vähän teille niinku sitten suosittelen. Leffa juonia on kaikissa yksinkertaisuudessa siinä, että eletään 3000 vuotta ja ollaan ilmeisesti neutronisotien jälkeen, mitä lie se tarkoittaa, niin eletään sen jälkeistä aikaa, ja käytännössä se tarkoittaa sitä, että on pelkkää aavikkoa ja pientä pusikkoa ympäri ämpäriä.
Ja sitten mennään semmoisen äijän nimin kuin Gus Oshie, jota esittää David Carradine. Hän joutuu sitten vangiksi ja se paikallinen keisari sitten järjestelee sitten sellaisia erilaisia turnauksia tai kansalle hupia nimeltä Dead Sport, missä vähän niin kuin vedetään moottoripyörillä ritarihengessä. He sitten karkaa ja sitten Ankar Morn-niminen äijä lähtee sitten niiden perään etsimään. Sitten siinä vähän törmätään mitä ihmeellisempiin porukkaan, muun muassa semmoisen kannibaalimutanteihin, jolla on semmoiset pullistuvat silmät. Täytyy sanoa, että Roger Corman on nero omalla alallaan. Elokuvan budjetti oli ollut vajaa 100 000 dollaria ja se oli kuitenkin tehnyt 500 000 voittoa, mutta veikkaan, että kuitenkin myöhemmin on tehnyt vielä aika isonkin tilin tällä elokuvalla, kaiken maailman DVD-julkaisulla ja VHS-julkaisuilla. Muutenkin elokuva oli oikeasti parasta A-luokkaa, kun puhutaan kalkkunaelokuvista. Tämä on oikeasti todella todella viihdyttävä. Millään korella tässä ei ollut kyllä mitään tekemistä, mutta tämä oli oikeasti niin pöhkö elokuva, missä oli niin pöhköjä aamuja ja niin pöhköjä tapahtumia, niin pöhköjä lavastuksia sun muuta, mutta kuitenkin tämä elokuva näytti paljon paljon kalliimmalta, mitä se todellisuudessa oli. Alusta asti moottoripyöräiltiin hienosti ja mun mielestä Roger Coremanilla on ollut alusta asti selvää, että hän panostaa oikeasti kuvauksiin ja puvustuksiin. Ja mun mielestä tässä oli kaikki tämmöiset osat kohdillaan. Mitä mä olisin kaivannut tähän elokuvaan olisi ollut ehdottomasti korea. Niillä oli semmoinen hauska ase, millä olisi niin kuin voinut tehdä aika ilkeätäkin jälkeä noille vihulaisille, mutta se olikin vaan sellaista sitten, kun sillä aseella osoitti ja vähän niin kuin osui, niin sitten ne vihulaiset vaan katosi. Olisi ollut siistiä, jos ne viholaiset olisi räjähtänyt kappaleiksi, niin olisi ollut ihan saatana hienoa. Meinaan, se oli ainoa oikeastaan semmoinen miinuspuoli. Mulla oli helppo seurata tätä elokuvaa, jolle mulla ei ollut missään vaiheessa tylsää. Tää oli semmoinen 85 minuuttia kestävä, todella todella hieno kalkkunaelokuva, jota mä suosittelen ihan aidosti kaikille. Ja sen ajan ehdottomasti kalkkunaelokuvien kuningas näyttelee tässä pääosassa, eli David Carradine. Hieno elokuva. Itse suosittelen ihan kaikille, ihan oikeasti, jotka, jos ette välitä tällaista elokuvaa, mutta kattokaa, tässä on oikeasti viihdearvot ihan tapissa. Tässä ei ole tylsiä hetkiä oikeastaan ollenkaan. Mä oon sitä mieltä, että tää on yksi parhaita post-apokalypse näitä kalkkunajuttuja ja ihan vittu, mä en oikein tiedä mitä muuta tästä pitäisi sanoa muuta kuin tämä erittäin erittäin hieno elokuva. Tähtiä mä lyön tälle 3,5 kappaletta, olisin antanut 4 tähteä helposti, jos ne ihmiset olisi räjähtäneet kappaleeksi, mutta 3,5 tähteä on mun mielestä aika briljantti tollaiselle elokuvalle. Vuonna 2014 valmistui hieno elokuva nimeltä Spring. Nyt me ollaankin sitten Halloween kuukaudessa, joten mä luulen, että nyt on hyvä hetki myöskin käsitellä sellaisia kauhuelokuvia niin sanotusti. Kyseisen elokuvan hän ohjasi semmoinen nimessä kuin Justin Benson, joka on ohjannut semmoisen leffan kuin The Endless. Sitä mä teille suosittelen. Ja toinen ohjaaja oli muun muassa Aaron Moorhead. Tää kaksikko on eräänlainen kulttimaineeseen jo päässyt kaksikko ja he tekee oikeasti elokuvia, jossa on oikeasti järkeä. Tässä ei nyt ole mitään haastetta, mä nautin tästä elokuvasta ihan alusta asti, joten käydään ihan pikaisesti vähän juontakin läpi. Hevan-niminen tyyppi, jota esittää siis Road Tyler Butchie, paremmin hänet ehkä tunnetaan. Hänet ehkä tunnetaan parhaiten kuitenkin Suomessa Fear of the Walking Deadin pääosan esittäjänä. Se nuori jätkä siinä hallussa heti, se narkkaripoika. Ja hänen äiti kuolee hänen käsinsä ja samana iltana sitten ravintolassa, missä hän toimii kokkina, hän hakkaa yhden asiakkaan todella pahaan kuosiin ja kytät lähtee hänen perään ja hän lähtee sitten Italiaan karkuun. Hän rakastuu siellä semmoisen mimmin nimeltä Nadia, Louise, jota esittää Nadia Miller. Ja he vähän niin kuin rakastuvat toisiinsa ja aika nopeasti asiat menee niin kuin vakavaksi siinä niin sanotusti. Mutta tällä Louisella on todella todella vittumainen salaisuus. Hänellä on veressä semmoinen muinainen demoniveri, eli hän muuttuu aika ajoin sellaiseksi
demonin kautta vampyyrin sekoitukseksi ja vähän jopa Thing-mäiseksi sekoitukseksi, ja hänen täytyy päästä silloin syömään tai tappamaan ihmisiä tai saada ihmisiltä niin kuin tämmöisiä tiettyjä soluja, että hän pystyy sitten niin kuin olemaan. Ja hän käyttää semmoista erikoista lääkettä sitten, jolla hän saa pidettyä kasassa oman mielensä, mutta aika ajoin hän joutuu sitten tosissaan pistämään porukkaa lihoiksi. Tässä ei ole pääosassa ne muuttumiset tai nämä vampyyrit tai kauhukohtaukset ollenkaan, vaan tässä on oikeasti pääosassa rakkaus ja todella hieno rakkaustarina meinaan. Tämä on todella uskottava sellainen, ja mä oikeasti hämillään seurasin sitä, että miten upea elokuva oli kyseessä. Miten vitussa mä en ole tästä elokuvasta aikaisemmin kuullut? Kukaan ei ole mulle tätä aikaisemmin mainostanut millään tavalla, ja mun piirissä kuitenkin löytyy paljon ihmisiä, jotka pitää todella kauhuelokuvista ja todella hienoista sellaisista, mutta tästä elokuvasta ei ole todellakaan puhuttu mitään. Jos jollain tavalla tätä pitäisi niin kuin kasata tätä elokuvaa, niin voisi sanoa, että tässä niin kuin sekoitetaan Sleepwalkersia ja Thingia keskenään, ja sitten siihen on risätty sitten semmoista niin kuin road trip romantiikkaa. Tässä on hienoja maisemia, tässä on hienoja kyliä, tässä on hienoja kuvauksia, tämä on tosi uskottava, tässä on tosi pitkiä kameraottoja ja todella pitkiä dialogia kohtauksia, mitkä on kaikki todella luontevasti sujuvaa. Todella upea elokuva, ja turhaan tästä sen kummempaa jaarittelemaan, niin sanon näin, että annan tähtiä 4 kappaletta. Olisin voinut antaa vähän enemmänkin ja mietin jopa 4.5, mutta on kuitenkin varovainen, että annan 4 tähteä. Ja ihan varmasti, jos mä löydän tämän jossain kohtaa Blu-rayna, niin varmasti tuun katsomaan uudestaan. Ja eli tämä Apassille haastejakso oli nyt tässä, ja mä luulen, että Villeltä nyt tulee sieltä sitten jotain. Tuleeko? Joo, ei mitään. Hei, nythän on Halloweeni lähestyy sitten. Jaha. Mä ajattelin, että Halloweeniksi sitten voisi olla tämmöistä kauhuaiheista elokuvaa. Nämä on varmaan sulle tuttuja, mutta mä en tiedä, tiedäksä, että näitä on 4 osaa. 3 jatko-osaa. Eli siis naapurissa kummittelee. Oi, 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 oi. Ootko ikinä nähnyt? Oma ykkösen ja kakkosen. Joo, mutta niin kuin et varmaan ole nähnyt 3 ja 4. En varmasti ole nähnyt. Kohta näet. Okei, no. Mä otan näin ihan ilolla vastaan. Ja, no niin. Ja todellakin, eli naapurissa kummittelee tämä House. Tässä on 4 osaa. Tämä on mun seuraava haaste. Ja muistakaa käydä ottamassa Videospace haltuun YouTubessa ja Facebookissa. Ja käykää ehdottomasti kommentoimassa. Me tullaan kyllä vastaamaan teidän kommenteihin ja viesteihin. Kiitos teille. Me nähdään hyvin pian. Kiitos. Morjes! Kiitos munkin puolesta. Moikka! Moro.